Eija Hevosmaa tässä Digitaa-hankkeesta, terve! Tällä kertaa neuvon, miten mennään tekemään kokouskutsu Microsoftin Teamsin rekisteröidyn maksutta versiolla, eli niin sanotulla ilmaisella Teamsilla. Olen ladannut Teamsin työpöydälleni, menen sinne. Valitsen täältä kokoukset ja valitsen täältä ajoita kokous nyt. Kirjoitan tähän kokoukselle aiheen ja valitsen täältä päivät. Valitsen sen nyt tälle päivälle. Valitsen täältä ajoita. Nyt jos minä haluan toistuvan kokouksen, on minun pakko mennä tekemään se täältä Google-kalenterin kautta. Eli toistuva kokous tarkoittaa sitä, että se kokousaika toistuu vaikka joka maanantai. Eli otetaan täältä viikoittain sunnuntaisin se toistuminen. Ja tämän jälkeen painetaan täältä tallenna. Ja näin meillä on kokouskutsu tehtynä joka viikon sunnuntaille toistuen joka viikko. Nyt, että minä saan kopioitua tuon kokouskutsun kuitenkin sähköpostiin liitteeksi muille, etten minä käytä Google-kalenteria ja muut näe sitten, ketä siellä kokouksessa on mukana. Kopioidaan tästä kokouskutsu, mennään sähköpostiin, kirjoitetaan sähköposti, kirjoitetaan piilokopiokenttään ne, kenelle lähetetään. Näin, niin nyt Eija Hevosmaa @eduouka eikä tuo TVT-opetus näe toisiansa. Eli Eija ei tiedä, että TVT-opetus on kokouksessa mukana, eikä TVT-opetus tiedä, että Eija Hevosmaa on kokouksessa mukana. Tämä ihan tietosuojan takia. Kirjoitetaan aihe, vaikka että moi, kokous sunnuntaina. Ctrl-V:llä tai sitten hiiren oikealla näppäimellä liitetään kokouskutsu ja tämän jälkeen se lähetetään eteenpäin. Kiitos.